Tervetuloa Inderes TVn pariin. Tällä videolla käsitellään Noho Partnersia yhdessä analyytikko Sauli Vilénin kanssa. Ajatuksena olisi käydä Nohoa pidemmällä aikajänteellä läpi ja jättää vähän toi korona vähemmälle huomiolle. Ja Nohosta on myös julkaistu uusi laajaraportti ja se on vapaasti luettavissa tuolla inderes.fi:ssä. Sen voi käydä sieltä sitten lukemassa. Moi Sauli. Alkuun voitaisiin ottaa tämmöinen perinteikäs laajojen raporttien kysymys, eli saisiko Nohon väännettynä rautalangasta? Joo, tämä on harvinaisen helppoa. Mä luulen, että niin kuin 99,9 jollekin prosentille Nohon liiketoimintaan tuttei. Noho on ravintolayhtiö, Noho operoi Suomessa noin 200 ravintolaa ja sitten Tanskassa ja Norjassa muutamaa kymmentä ravintolaa tällä hetkellä. Käytännössä Noho, se mikä Nohosta tekee ehkä ravintolayhtiönä vähän poikkeuksen, että Noho ei operoi pelkästään yhdellä tai muutamalla brändillä, vaan Noholla on paljon eri brändejä. Osa näistä brändeistä on semmoisia, että ne on ihan yksittäisiä ravintoloita, vaikka nyt joku Savoi Helsingissä, niin Savoita on vain yksi Helsingissä ja Suomessa ja maailmassa. Ja sitten yhtä lailla heillä on myös tämmöisiä skaalattavia brändejä, vaikka nyt Friends ja Burgers käytännössä. Ja siinä mielessä tämän Tämä on yksinkertaisuudessaan sen Nohon malli. Se, mikä tämä tämmöinen monibrändimalli Noholla, niin Noho pystyy tällä saavuttamaan se isomman markkinaosuuden alueilla kuin tämmöinen perinteinen ketjutyyppinen toimija, koska Nohollahan voi olla, Noholla voi tavallaan samaa brändiä voi olla kaupungissa rajallinen määrä, mutta Nohon brändiportfolion alla voi olla kaupungissa paljonkin samoja ravintoloita. Tämä nyt näkyy esimerkiksi Helsingissä Tampereella, missä Nohon markkinaus, varsinkin Tampereella Nohon markkinaosuus on todella korkea. Miten toi markkina ylipäätänsä, minkä kokoinen ravintolamarkkina on ja miten se kasvaa? No Nohon kannalta tästä ravintolamarkkinaa ehkä se Suomen kokonaisravintolamarkkina ei anna sinänsä ihan täysin oikeaa kuvaa, koska siinä on myös mukana tämä, niin kuin, siinä on tämä pikaruokamarkkina on kuitenkin aika iso osa sitä ja näin, mutta siis ehkä niin kuin markkinasta niin jos katsotaan ekana markkinan kokoa, niin Suomen mittakaavassa Noho on jo tosi iso. Siis kun otetaan huomioon kuitenkin, että Noho keskittyy kasvukeskuksiin käytännössä tiettyihin näihin isoihin kaupunkeihin, niin se Nohon kannalta se koko Suomen ravintolamarkkina ei ole relevantti. Noho on suht iso toimija, ja Noholla Suomessa on mahdollisuus edelleen kasvaa, mutta se kasvu pitää hakea, varsinkin kun se keskittyy näihin isoihin kasvukeskuksiin ja kaupunkeihin, niin se kasvu on aiempaa, pitää olla hyvin valikoivaa tämmöisten niin kuin isojen hankkeiden kautta, että semmoinen yksittäisten ravintolojen poimiminen sieltä täältä ei enää oikeastaan toimi, eikä se ei muuta sitä. Ja siinä mielessä niin Noho on tilaa kasvaa Suomessa joo, mutta kyllä se niin kuin alkaa, vaikka nyt Tampereella alkaa oikeasti tulla kasvurajat jo vastaan sitten. Mutta sitten miten markkina kasvaa Suomessa, niin kyllähän siis Suomen ravintolamarkkinahan kasvaa edelleen. Siis Suomihan on, mehän ollaan ravintolakulutuksessa selvästi jäljessä meidän verrokkimaita, niin kuin monessa muussakin asiassa toki, ja tämä ravintolakulutuksen määrä tulee asteittain Suomessa kasvamaan, kun voisi sanoa, että Suomi tietyllä tavalla eurooppalaistuu. Meillä ei hirveän pitkälle tarvitse mennä taaksepäin, niin keskimäärin käytiin ravintolassa äitienpäivänä, ehkä isänpäivänä sitten, ja se oli niin kuin se, niin nyt se tavallaan se arkipäiväistyy, eli sinne ravintolaan mennään oikeasti, se on, sinne mennään myös arkena, se on osana, että Volttia ja muiden kautta ravintolaruokailu on niin vieläkin lähempänä sitä arkipäivää, että se ei ole pelkästään enää viikonloppukulutusta, vaan se on ihan enemmän niin kuin ihan perus arkiruokailua, ja siinä mielessä niin se markkina kasvaa ihan okosti Suomessa, totta kai se on jossain määrin sijoittu kansantuotteeseen, jos BKT ei kasva, jos ollaan tämmöisessä, mikä viime vuosikymmenen alkupuolisko oli tämmöinen lamautuminen Suomessa, niin silloin markkina ei ihan hirveästi pysty kasvamaan, tietenkin jos BKT polkee paikallaan, mutta isossa kuvassa mä näen, että markkinalla on edellytykset lähivuodet kasvaa jonkin verran BKT:tä ripeämmin johtuen just tästä kulutustottumusten muutoksista ja niin sanotusti markkinan eurooppalaistumisesta. No tuolla kesän strategiainfossa yhtiö maalasi aika kovia kasvu- ja kannattavuusnäkymiä, niin mitä ajatuksia sulla on niistä? Onko ne ihan realistisia ja miten yhtiö voisi ne sitten saavuttaa? No se kasvutavoite on realistinen ja se kasvutavoite, se 400 miljoonan liikevaihto, niin se mikä mun mielestä on tärkeää, että se on fokusoitua kasvua. Nohan on ollut täysvärinen kasvuyhtiö läpi historian, mutta
Siinä on muutamassa vaiheessa se mopo on vähän lähtenyt käsistä sen kasvun kanssa. Kasvu ei aina ollut kannattavaa. Joo, me laajassa raportissa perattiin tätä aika tarkkaakin auki, ja me tultiin siihen tulokseen, että tämä kasvu on ollut läpi historian kannattavaa, mutta siinä on muutamia periodeja, milloin se kasvuvauhti on ollut vaan liian kova ja liian rönsyilevää. Nyt tavallaan se, että se kasvu on jatkossa hyvin fokusoitua, sulla on kolme keihäänkärkeä, sulla on nämä isot kaupunkihankkeet, tyyppiä vaikka Uroslive, Helsingin Garden, tämmöisiä, missä se riskitaso on aika rajallinen, mikä Noho on todistanut, ne osaa Frenzenburgerin skaalaus, ja yritysjärjestelyt Norjassa käytännössä, ja siis nämä kaikki Norjan yritykset on niin kuin iso riskisiä kysymysmerkkinä, isoin kysymysmerkki näistä, mutta siis se, että se ei ole semmoista niin kuin räiskivää se kasvu, vaan se on fokusoitunut, se on tosi hyvä asia. Ja toki kuvastaa myös sitä, että noin tase ei myöskään mahdollista semmoista ihan päätöntä menoa, vaan siinä pitää myös olla aiempaa valikoivampi, mihin lähdetään. Mutta se on se omistajien kannalta hyvä asia, ja siis, että on fokusoitua kasvu, koska se riski siitä, että se ei olisi kannattavaa, on selvästi pienempi. Sitten se kannattavuustavoite 10% liikevoittomarginaali, se on kyllä ihan hurjan kova. Se on niin kuin tällä toimialalla, missä tehdään muutaman prosentin marginaalia, se on ihan poikkeuksellisen kova. Joo, Noho on läpi historian ollut toimialan selvästi kannattavampi kuin toimiala keskimäärin johtuen siitä, että yhtiö saa tässä mallissaan merkittäviä mittakaavaetuja käytännössä. Yhtiö pystyy saamaan niin kuin ostoissa merkittäviä hyötyjä, niin kuin työvuorosuunnittelussa tässä, kun voit henkilökuntaa liikuttaa paikasta toiseen merkittäviä, plus Noho on aina se vanha Restamaxin DNAhan oli se tehokkuus, se oli ihan, heillä on todella tehokkaat toimintamallit ollut siellä, minkä he sitten on periyttänyt tähän uuteen Nohoon. Niin mutta tästä huolimatta se 10% on tosi kova. Mä oon aika skeptinen, että siihen päästään. Kyllä se vaatii, että ihan kaikki menee lankulle. Markkina vetää hyvin, missään ei mikään saa mennä pieleen. He voi päästä, meidän arviossa siis he pääsee semmoiseen 8-9%, mikä on sekin ihan fantastinen suoritus jo. Pitää muistaa, että he ei ole ikinä päässyt noin niin kuin moderni Restamax tai Royal Ravintola tai tämä uusi Noho, ne ei ole ikinä päässyt siihen, ne on parhaimmillaan päässyt noin 7%, eli toi 8-9% on jo tosi kova. Mutta sinänsä se, mikä on hyvä, niin heillä on kyllä selkeät askelmerkit. He on koronan aikana käynyt läpi tosi brutaalin saneerauksen, pakko on ollut hyvä konsultti. Siellä on kirjaimellisesti, kun oli rahat loppuun, niin oli pakko katsoa, että kannattaa, mitä laskuja halutaan niin maksaa, niin se johti siihen, että yhtiö on kyllä niin todella trimmatussa kunnossa, kun lähdetään tähän. Sitten samaan aikaan, kun sitä portfoliota on siivottu, huonot ravintolat, tappiollisia on siivottu, niin se iskokyky on kyllä kova, ja se todistettiin jo tuossa toisella kvartaalilla, ja siinä mielessä niin, kyllä niin kuin uskon, että ennätyskannattavuuteen päästään, mutta siitä, ihan kuinka korkealle, niin nähtäväksi jää paljon on todistettava, että päästään sinne yhtiön 10%, mutta siis sijoittajien kannalta on hyvä huomata, että se 8-9% on ihan huikea taso, se on meidän ennusteiden pohja, eli se niin sanotusti jo riittää noihin meidän skenaarioiden toteutumisiin. Ja kuten sanoit, niin on ollut kasvuyhtiö kyllä aina ja on vähän ehkä rönsyillyt, niin uskotko kuitenkin, että nyt tällä kertaa sitten pysyy se fokus ja pystytään kasvamaan kannattavasti? No, mä uskon kyllä siihen joo, koska yhtiöllä on niin selkeä, että nyt noin mihin keskitytään, nämä kolme lähtöä siihen päälle. Toki voi tulla jotain pieniä täydentäviä ostoja siellä täällä, tämmöisiä vähän opportunistisempia, mutta se, että kyllä yhtiö on niin kuin kyllä yhtiö on tämän muutoksen, tämän tavallaan sen Restamax Royal Fusion jälkeen, kun sitä ravintolaportfolio on siivottu, niin kyllä yhtiö on itselläkin tajuttu, että ohojaa, että toi ei mennyt ihan nappiin noi edelliset vuodet siellä Restamaxin puolella, varsinkin kun siellä se kasvu oli mitä oli silloin. Ja siinä mielessä niin kyllä siellä on opittu niistä ja mun mielestä yhtiö on selkeästi indikoinut, että siihen tahtotila on tämä. Mutta toki tämä on asia mitä sijoittajien on hyvä seurata, että jos se kasvu lähtee taas rönsyilemään, niin se ei ole strategian mukaista, ja B, niin se ei lähtökohtaisesti ole hyvä asia sijoittajien. Mutta on hyvin luottavainen, ja se myös, että no, heillä ei myöskään ihan rehellisesti ole niin kuin, jos he haluaa toteuttaa noita kolmea kasvukärkeä, niin heillä ei ole pääomia tehdä muuta. Eli siinä mielessä myös niin se on osittain lähivuosille joko tai kysymys, ja totta kai he haluaa fokusoitua noihin. Niin en ole siitä niin kuin huolissani. Joo. No toi, varmaan Nohon kohdalla ei voi olla mainitsematta tuota velkaisuutta, koska velkaahan on, niin kuinka suuri riski se on, ja onko tässä niin kuin, onko Noho pulassa vai pankki vai kuka? Tämä on sinänsä, tämä on hassu kysymys, että siis joo, velkaa on paljon tällä hetkellä, ja siis lyhyellä aikavälillä velka nostaa Noholla selvää riskiprofiilia. Jos lähdetään niin miettimään lyhyellä aikavälillä, niin joo, sun velkataakka on kohollaan, ja sulla on
velasta pitää sijoittajien huomioida, että sä omistat sen Easyn noin 40 miljoonaa omistuksen. Sulla on velkaa noista 60 miljoonaa, Easyä 40 miljoonaa, niin se Easyhän on ilmoitettu, että se myydään, jolloin tavallaan se on käytännössä käteistä. Mutta lyhyellä aikavälillä, kun sitä ei vielä ole myyty, niin se ei ole kuitenkaan likvidiä käteistä vielä. Mutta tavallaan se nettovelka on noin 120 miljoonaa Easystä oikastuna. Siinä vaiheessa, kun Noho on normaalissa tuloskunnossa, sanotaan reilu noin vuoden päästä, niin se on ihan ok velkataakka. Ei yhtiö tekee kassavirtaa 40-50 miljoonaa vuodessa. Se on ihan, niin kuin, se on ihan linjassa yhtiön taloudellisen tavoitteiden kanssa. Silloin ei ole mitään ongelmaa. Mutta lyhyellä aikavälillä totta kai, kun tämä korona kuitenkin, vaikka sanoit, että sitä ei puhuta, niin pakko sitten on sen verran tässä puhua, että kyllä se pikkusen kiusaa edelleen. On edelleen epävarmaa, tuleeko meillä uusia lockdowneja tässä, tai lockdownit on epätodennäköisiä, tuleeko uusia ravintolan rajoituksia esimerkiksi, miten menee pikkujoulukausi, pysyykö kassavirta plussalla. Eli heillä on niin kuin se velka nostaa riskiprofiiliin valitettavasti vielä loppuvuoden ajan siihen asti, kun tämä korona kiusaa. Mutta heti kun korona niin kuin korona ei enää häiritse, meillä on varmuus siihen, että uusia rajoituksia ei tule, ravintolat pyörii kassavirta positiivisesti normaalissa oloissa, niin nämä Nohon taseriskit pienenee ihan merkittävästi. Me ollaan katsottu Nohon likviditeettiäkin meidän raportissa. Likviditeettitilanne on ihan hyvä. Me ei nähdä, että Noho ajautuisi likviditeettikriisiin. Se, että ravintoloista tulisi uusi totaalinen sulkeminen, Suomessa hyvin epätodennäköistä, mutta toki ei ikinä voi olla varma poliittisesta päätöksenteosta. Jos tulisi, niin silloin Nohon olisi pakko myydä Easyä nopeutetusti vähän lisää likviditeetin turvaamiseksi, mutta sekään ei ole mikään ongelma. Yhtiöhän on selkeästi viime kertaisellakin myynnillä osoittanut, että he haluaa myydä sitä parhaillaan. Joten likviditeettikriisiä ei ole tiedossa, summa summarum, niin siis lyhyellä aikavälillä nostaa riskiä, mutta heti kun päästään siihen normaalimoodiin, niin se velkatilanne on itse asiassa ihan ok, ja yhtiö on aika nopeasti sen Easyn irtaantumisen jälkeen ja sen kassavirran normaalisti pyörimisen jälkeen tilanteessa, missä sen ei enää tarvitse lyhentää velkaa, vaan se voi hiljalla alkaa kanavoimaan sitä pääomaa sit myös noihin kasvuinvestointeihin. Tämä on niin poikkeuksellinen tilanne, kun Noho kärsii tuosta koronasta kuitenkin niin paljon. Ja se samaan aikaan me myös tiedetään, se yhtiö on todistanut jo kahteen kertaan sen molempina kesinä 2020-2021, että kun se korona väistyy ja se kysyntä tulee, niin se tulos ja kassavirta pomppaa korkin lailla niin kuin ylös käytännössä. Eli se elpyminen on tosi nopeaa, eli se on niin siinä vaiheessa heti kun tämä helpottaa, niin taas yhtiön tilanne on hyvin erinäköinen. Ja tuon Easyn sä sieltä kans mainitsit jo, niin myydä halutaan, mutta haluuko kukaan siis ostaa? Onko se helppo myytävä vai mitä ajatuksia sulla on siitä? Kyllä, siis ei ole helppo myytävä, se on selvä, ei ole ihan helppo myytävä, ja Noholla on iso omistus, mikä tekee sitä pikkusen vaikeampaa, mutta siis samaan aikaan Nohon kannalta on äärimmäisen tärkeää, että Easy kehittyy hyvin. Easyn operatiivinen kehitys on oikeinkin hyvää, ja sehän yleensä on asia, mikä helpottaa. Totta kai, siis se olisi huomattavasti vaikeampaa myydä, jos Easyn Q2 olisi mennyt ihan penkin alle. Et siinä mielessä se mun mielestä kertoo, että siellä pikkuhiljaa tulee lisää sitä myyntiostohalukkuutta, ja meitä odotetaan, että vuoden sisään päästään Easystä eroon. Se on mun mielestä ihan niin kuin hyvä arvio. Se kurssitaso on myös nykyisellään semmoinen, että se on mun mielestä oikein, se hinnoittelee Easyn ihan järkevästi, eli ei tarvitse niin kuin miettiä, että myydäänkö Easy niin kuin räikeällä alihinnalla. Ei sitä mitään niin kuin räikeitä ylihintaakaan mun mielestä saa, mutta se on ihan käypä arvo nykyisellään. Mutta kyllä sitä siis, niin kuin, että jos nyt pitäisi dumpata se Easy seuraavan kuukauden aikana, niin todella vaikea, tuossa menisi aika rumilla alennuksilla, mutta kun seuraavan vuoden aikana pikkuhiljaa sen myyt, niin ei ole mitään ongelmaa mun mielestä. No noin ennusteet on, että 2022 olisi sitten jo parempaa tuloskuntoa, niin mitä ajatuksia sulla on tästä taustalla? No perusajatus on se, että tässä on tämä kolmas maalisuora vielä tehtävänä, eli tämä loppuvuosi, tämä viimeinen, me uskotaan, että tämä on viimeinen taistelu koronan kanssa. Mutta sitten ensi vuonna hiljalleen me päästään tilanteeseen, missä markkina on normaali. Käytännössä tämä pohjautuu ihan siihen, mitä virkamiehet ja poliitikot on sanonut esimerkiksi tästä rokotekattavuudesta, milloin yhteiskuntaa voidaan avata. Ja siinä vaiheessa, kun se korona on tavallaan ei enää häiritse sitä operatiivista toimintaa, niin Noho on todistanut tosiaan, että se kysyntä ampuu tosi nopeasti ylös sieltä. Ja ei ole mitään syytä odottaa, että ensi vuosi ei olisi normaali. Suomen kansantalous on ihan hyvässä asennossa. Kansantalous kasvaa, koronasta ollaan selvitty vähin vaurioin, eli tavallaan niin kuin kuluttajien ostovoimassa ei ole tapahtunut muutoksia. Yhtiö on hyvässä iskukunnossa. Se, mikä tässä bisneksessä on hyvää, niin tämän ylösajaminen on nopeata. Sinne niin kuin ravintola laitetaan valot päälle ja laitetaan penkit, nostetaan penkit pöydiltä lattialle ja sanotaan, että tervetuloa, ja se on niin kuin siinä. Se ei ole mikään niin kuin paperitehtaan ylösajo, mikä on pikkusen monimutkaisempaa.
Niin siinä, siis ensi vuonna yhtiö on itse myös ohjastanut ensi vuodelle ihan aika kovankin liikevaihdon jo, mikä on sinänsä niin kuin kertoo, että he itsekin uskoo, että ensi vuosi on normaalihko vuosi. Se, mikä se iso kysymys noissa meidän ennusteissa on se kannattavuustaso. Kyllä se liikevaihto sieltä tulee, en mä ole siitä huolissani yhtään. Se liikevaihto tulee, me tiedetään, että mitä tuo nykyinen portfolio tekee, me tiedetään, että tietyt isot hankkeet, mitä yhtiölle tulee, tuohon French Burgerin laajentuminen on niin kuin ihan selviö, mutta mikä se kannattavuuspotentiaali on? Tämä on se, mitä me palloteltiin tosi pitkään ja pyöritettiin tuossa raportissakin. Siis, ja me ollaan siellä valuaatiokappaleessa, me ollaan siellä just hahmoteltu tätä, miten herkkä tämä valuaatio on tälle kannattavuudelle. Mutta siis se, että jos se kannattavuus jäisi tasolle, missä se oli 2019 ennen koronakriisiä, niin se ei meinaa nykykurssille oikein riittää. Ei se niinku katastrofisijoitus ole sillä, mutta ei tämä silloin ole mikään. Niinku, silloin tämä on aika oikein hinnoiteltu nykykurssilla itse asiassa. Sitten taas, jos se menee sinne, mitä me ennustetaan, niin tämä on oikeinkin hyvän näköinen tämä kokonaisuus. Ja sitten taas, niinku, jos se menee yli sen, minne yhtiö on itse ohjeistanut, niin sitten taas tämä on todella hyvä. Pitää muistaa tosiaan, että Noholla kuitenkin liikevoiton alapuolella sulla on kuitenkin suht korkeat rahoituskulut. Tästä totta kai tästä niin velkataakasta johtuen, sulla on verot pitää maksaa niin kaikkien yhtiöiden käsittääkseni, ja sitten sulla on vielä tämä vähemmistöosakkuudet siellä, jolloin tavallaan niin Noholla on aika monta kättä siellä, niin aika isojakin käsiä siellä liikevoiton alapuolella, jonka takia tavallaan se liikevoitto, marginaalin skaalautuminen tulee todella voimakkaasti sinne osakkeenomistajien osuuteen, jolloin siinä mielessä niin, tämä on oikeastaan se, mitä me eniten jännitetään, se liikevoittoprosentti, mutta kyllä me ollaan luottavaisia, että niin kuin sanoin aikaisemmin, että ennätystasolle mennään ihan puhtaasti tämän korona-aikana tehtyn saneerausoperaation avulla, mutta sitten kuinka korkealle, niin se jää sitten nähtäväksi. No entä miltä toi osakkeen arvostus tällä hetkellä susta tuntuu? No se tuntuu ihan hyvältä, siis se, että siis jo lyhyellä aikavälillä riskitaso on kohollaan, mikä painaa vähän, mikä hiertää, mutta samaan aikaan niin se, että pahimmassakin skenaariossa likviditeettikriisiä ei ole tiedossa, perusskenaariossa Noho selvii niin kuivin jaloin myös loppuvuodesta, eli kassavirta pyörii positiivisesti, ei tule enää lisää velkaa kyytiä, ja voidaan, sinänsä se ei aiheuta niin kuin ylimääräisiä ongelmia. Ja sitten se, että kun me katsotaan tuotto-odotusta esimerkiksi siinä vaiheessa, kun yhtiö on siinä normaalissa tuloskunnassa, niin ei se osake ole kallis. Se on mielestäni ihan selvää, että siinä vaiheessa, kun jos ne meidän ensi vuoden ennusteet toteutuu, puhumattakaan sitten 2023 ennusteista, niin se osake on itse asiassa aika edullinen. Ja se on selvää, että siinä vaiheessa, kun 2022 numerot on tullut, jos ne on ne, mitä me ennustetaan, niin osake on korkeammalla kuin nyt. Se on ihan selvä. Se, mikä olisi ottaa hyvä muistaa, niin Noho ei jää tällä hetkellä osinkoa tullut aseella. Eka osinko tulee 2023 keväällä meidän arvion mukaan, ja se tavallaan pointti on se, että se koko tuotto nojaa siihen niin kuin kurssinousuun. Kurssinousussa sun pitääkin saada ihan reipas korvaus, koska edelleen sä kannat riskiä tästä lyhyellä aikavälillä tästä taseesta, tästä koronasta, nyt mä en enää mainitsi koronaa tällä videolla, ja sitten sä kannat riskiä myös siitä, että mikä se normaali kannattavuustaso on. Mä avasin aikaisemmin sen, se on tosiaan, kannattaa katsoa meidän raportista valuaatio-osioista se matriisi, miten me ollaan hahmoteltu sitä. Se on yllättävän herkkä se valuaatio sille liikevoittomarginaalille. Ja joo, meillä on luottamus, että sinne päästään, mutta toki myös pitää muistaa, että historiassa se kannattavuuden optimointi ei ole ollut se Restamaxin tai Royalin tai Nohon ykkösjuttu, vaan se kasvu, eli siinä mielessä yhtiöllä on paljon myös tästä todistettavaa siinä. Niin sen takia tavallaan se, kun nämä toteutuu, tuotto-odotus on oikein hyvä, ja niin sen pitääkin tällä hetkellä olla käytännössä. Jos se riskitaso olisi pienempi, niin tuollaisilla nousuvaroilla, mitä meillä on, niin sehän ansaitsisi ostaa suosituksen, mutta se ei tietenkään nyt, koska tämä riskitaso on kohollaan. Me halutaan nähdä lisää merkkejä siitä. Mutta edelleen niin se tuottoriskisuhde on oikeinkin riittävä nykyisellään meille, että kannattaa suositellaan lisäämään. Kiitos, se oli kommenteista. Ja lukekaa analyysejä ja tehkää hyviä osakepoimintoja. Ja lukekaa sen Nohon laajaraportti.